Vlogin omaisesti terveisiä Jyväskylästä Laajavuoresta. Halusin jakaa ihan omia kuulumisia ja havaintoja tältä päivältä, tältä aamulta. Ja semmoisen ehkä tietynlaisen pidemmän elämänkaaren varrelta. Ja teemoja tässä on mulla nyt ihan selkeästi ollut voima, uskaltaminen ja sitten sietäminen. Eli sellaisessa tietyssä hyväksymisen paikassa on tällä hetkellä sen suhteen, että mitä omalla voimalla ja millä tavalla omalla voimalla voi saada asioita aikaiseksi. Ja nyt tänään on tullut siihen tulokseen, että konflikteihin liittyen, että on ihan älyttömän tärkeää se konflikteissa, että me vaan lakataan osallistumasta niihin tai hahmotetaan se, että konfliktit jatkuu niihin osallistumalla ja niistä täytyy vaan päästää irti. Itellä siis tällä hetkellä liittyy asuintilanteeseen, missä mä kyselin erilaisia rooleja, mitä ihmisillä tällä hetkellä ympärillä on. Ja olen ollut itse varmasti myös jossain vaiheessa semmoinen konfliktia välttävä ihminen. Mutta se on ensinnäkin mussa muuttunut. Ja sen lisäksi, että konfliktia voi välttää, niin yksi tärkeä juttu on se, että siihen konfliktin ratkaisuun, ratkaisuhaluun ja ratkaisuyrittämiseen voi jollain tavalla jäädä kiinni. Kyselin iteltäni, että mitä ihmiset ympärillä opettaa. Sain erilaisia näkökulmia siihen, mitä he opettaa tällä hetkellä. Ja sitten kyselin, mitä mä itse opetan tällä hetkellä. Ja olin niin kuin yllättynyt. Mun vastaukseni oli se, että mä opetan tällä hetkellä voimaa. Myös diplomatiaa, välittämistä, sen asian toteamista, että tällä hetkellä asuinympäristöstä hoiva puuttuu. Sitä ei ole siinä. Ja se ottaa päähän, ihan selkeästi ottaa päähän, koska joku osa musta kuvittelee, että no tää on nyt mielikuva, mutta joo, se ottaa päähän. Tarina sen takana, miksi se ottaa päähän itsellä on se, että jos tekisin niin tai jos tekisin näin, niin mitä kaikkea kivaa ja hyvää tästä voisi näiden ihmisten kanssa, näiden ihmisten ja mun välillä saada aikaiseksi. Mutta se on tarina, joka pitää jollain tavalla kiinni tietyllä lailla ehkä innossa ja inspiraatiossa, mutta ei hoivassa taikka niin kuin aidossa syvässä hyväksynnässä sen suhteen, että mikä tilanne tällä hetkellä on. Ja tän äärellä on siis tänään ollut kehovasteita, mitä on itsestäni löytänyt, on se, että mulla oikea jalan ulkoreisi, eli niin kuin tää, niin kuin tavallaan se jalan niin kuin ulkopinta, niin se on ennenkin mun elämässä ollut niin sanotusti kuin perunapeltoa se faskia, eli se faskia menee niin kuin tällä tavalla. Se on edelleen, tällä hetkellä se on just nyt hiukan sitä. Ja sen semmoinen jatkuva sulattaminen, rentouttaminen, niin se tässä nykyisessä tilanteessa se, kunnes mä päästän siitä konfliktista irti, niin se jatkuu. Ja tässä tapauksessa se tarkoittaa myös sitä, että lakkaan sietämästä sitä ilmapiiriä, mikä ympäristössä tällä hetkellä on.
Toinen kehovaste, mitä tuotiin vahvasti, oli tuossa aikaisemmin oli selviytyminen. Selviytyminen tuli tällä hetkellä sellaisena oikeastaan niin kuin koko tämän niin kuin vatsan alueen jollain tavalla nyt suht kevyesti, mutta kuitenkin selkeästi epämiellyttävästi haltuunottavana energiana, sellaisena hengitystä vaikeuttavana. Eli kun käytännön realiteetti on se, että painiminen jatkuu niin kauan kuin sitä itse jatkaa. Ja tästä täytyy vaan itse todeta se, että mä en jatka tätä ja se tarkoittaa mun oman luovuuden vapauttamista uusiin suuntiin eli eteenpäin. Eli käytännössä siis muuttoa ja niin kuin muitakin muutoksia sitä kautta elämään. On oikeastaan tosi hienoa huomata itsestä se, että sellainen tietty itsearvostus löytyy itsestä. Se tuntuu sellaisena vatsan alueen hymyilynä mulla tällä hetkellä, tiettynä niin kuin itseylpeytenä, itse tyytyväisyytenä. Se, että tämä valinta tällä hetkellä siinä on jotakin sellaista juurtuneisuutta mun omiin arvoihin, mun omaan valintaan, mun omaan kokemukseen ja siinä on sellaista tiettyä vakautta. Mä niin kuin uskaltaisin luottaa tähän valintaan, mitä mä teen, tai tähän valitsijaan mussa, joka niin kuin opettelee ja pikkuhiljaa uskaltaa kertoa myöskin se oman totuuden siitä, että miltä ympäristö näyttää, miltä toimintatavat näyttää, mitä niistä seuraa. Ja tässä kun niin kuin tunnustelee siis omaa niin kuin sisäistä, kuuntelee omaa ääntä, niin tässä on jopa tässä on jopa semmoista niin kuin, mun mielestä niin kuin tervettä semmoista niin kuin sylkyä tai alitajusta sellaista niin kuin vihaa tai niin kuin halveksuntaa jollain tavalla. Ne on ehkä vääriä sanoja kuvaamaan sitä. Ne on liian kokonaisvaltaisia. Niin kuin halveksunta esimerkiksi on liian kokonaisvaltainen sille, mitä niin kuin koen, mutta tuntuu, että semmoisena tärkeänä tai niin kuin hyvänä mausteena jotenkin siinä tunnistan niin kuin itsestäni myöskin sen negatiivisen ihan selkeästi tässä, joka aikaisemmin olisi tullut esimerkiksi semmoisena sylkynä tai halveksuntana olemassa niin kuin tilanteita kohtaan niin esille tai pihalle. Ja se on olemassa ihan selkeästi siellä. Ja sillä on tässä tapauksessa silloin tärkeä viesti, ja se on, että tämä ei ole niin kuin itse arvostavaa tämä toiminta tai tämä valinta tällä hetkellä enää. Tässä on niin kuin keinot on niin kuin käytetty loppuun ja on tultu siihen rajalle, että meidän niin kuin kaikkien valinnat on tärkeitä ja merkittäviä. Ja selkeästi niin kuin en tykkää näistä valinnoista ympäristössä. Ja niiden niin kuin se toive taikka odotus siitä, että ne muuttuisi jollain tavalla tai että siihen tulisi selkeä muutos, niin se on nyt niin kuin kulutettu loppuun. Eli täällä on niin kuin vähän annettavaa. Se, että se semmoinen harmonian ihanne mussa itsessäni sisäisesti, se on edelleen eheä. Mä voin käyttää siitä tunnistaakseni sopivia vaihtoehtoja ja valintoja tästä eteenpäin. Mutta mun ei niin kun, tästä käsin tarvi enää sellaisella kyselyllä mennä tämän tilanteen äärelle. Tarviks mun vihata jotakuta tai
vastata niin sanottuun voimaan tai väkivaltaa väkivallalla tai hyökkäävyyteen hyökkäävyydellä, vaan se riittää, että mä no nyt mä hyppäsin mielen puolelle ja tulevaisuuden kuvitelmien puolelle ja se on aina se merkki siitä, että mä rupean jollain tavalla hallitsemaan tätä todellisuutta ja silloin taas mennään pieleen. Mun siis omassa sisäisessä kokemuksessa tämä tapahtuu niin, että koska siis tulevaisuushan on ja tilanteet, kaikki asiat eläviä ja se on totta, että mun ei tarvi arvostella mun hienotunteisuutta millään tavalla. Mä voin arvostaa mun hienotunteisuutta ja valikoida siitä käsin sen, miten mä toimin. Ja samalla sitten se, että jos mä koetan jollain tavalla ehkä tarpeettomasti ottaa otteen siitä kokonaisuudesta tai siitä kentästä. Mun siis sisäisesti tää tulee semmoinen lievästi, kevyesti harmaa kenttä tähän ympärille. Ja se tarkoittaa yleensä sitä, että ei olla enää niin elävällä alueella ja siinä mikä on todellista. Todellista on se, että tämä valinta myöskin ja nämä tilanteet ja nämä kokemukset, niin osin minussa nämä sattuu. Ei ne tunnu kivalta. Se tuntuu tavallaan tunteita on hylkääminen tai heitteille jättö taikka semmoisten sosiaalisten toiveiden pettymykset, iloisuus, ystävällisyys, kaikki nämä. Ja se sattuu. Se ei tunnu kivalta. Ja yhtä lailla sitten siinä rinnalla on sitä varmuutta ja sellaista luottamusta siihen, että teen vaan näitä valintoja, lähden purkaan tätä tilannetta, en lähde sopeutumaan siihen, mitä tällä hetkellä tapahtuu. Muun muassa siis, että haen tavaroille paikkoja, haen huonekasveille paikkoja ja sikäli kun ne päätyy eteenpäin, toivottavasti päätyy. Ja lähden vaan vapauttaa itseäni tästä tilanteesta ja annan sen ohjata. Annan itteni rentoutua. Sydämellä on selkeästi semmoinen kaipuu siihen, että mä sallin itteni tunnistaa sellaista verkkaisempaa elämän aaltoilua, elämän virtaa, sellaista tuntuu semmoiselta, mikä liikkuu rauhassa semmosena tasaisena, rauhanomaisena muutosvoimana, missä on myöskin vakautta, mikä on hiukan hitaampaa sitten kuin se arkiset muutokset, mitkä on taas sitten semmoista nopeampaa, tavallaan ehkä enemmän iloa sisältävää liikehdintää, kun taas tämä toinen on enemmän sellaista myötätuntoa ja ymmärrystä, rauhaa sisältävää liikehdintää sisäisesti.
Ja sitten tämä tunnistamisen tila on niin kuin tärkeä mulle itselle, mutta myöskin jaettavaksi, koska silloin kun lähden esimerkiksi päättelemään tämmöistä videota tai ylipäänsä vuorovaikutusta, niin hyvin helposti tulee eksyttyä mieleen tai tulee eksyttyä siihen, että mitä, tämä on ihan muu ylimääräinen muu asia, mutta siihen eksyttyä, että mitä niin kuin mitä mun niin kuin tarttisi tehdä, mielen kysymys, mitä mun tarttisi tehdä jakaakseni sitä, mitä mä olen. Ja se on taas sitten merkki siitä, että on tullut otettua askel kauemmas siitä, mitä on, tai haettua sitten, että tarvisiko ottaa askel kauemmas. Että tarvisiko niin kuin jollain tavalla paeta tai väistää sitä kohtaamispintaa, mitä oikeasti kaipaa, mikä on tärkein tuntunen itselle, mikä on niin kuin todellinen, mikä on läsnä oleva. Joten näillä sanoilla päätetään tämä video. Jatketaan päivää. Kiitos. Moi.